No niin. Siellä on Eemiä. Kukas tämä toinen on? Kuka sä oot? Mitä sä teet meidän olohuoneessa? Kuka sä oot? No se on joku. Tuossa niin. Vaimolle piti tuossa Eemin kanssa haetti vaimolle ruusu. Vaimolle haettiin ruusu. Ai ai. Tää rakkaus loistaa. Niin tota. Tässä oli jäähenlihan ruuskistus. Jäähenlihan kastiketta ja tehdään ja perinteiset potuuthan siellä on. Potuut. Vielä kun löydetään tuo lasta tuosta niin. Ruuskistetaan tuosta jäähenlihaa ja jäähenlihaa kastiketta ja pottuja. Ihan hyvää perus kotiruoka. Pistettäpäs tuosta tuo. Siellähän on 20 astetta lämmintä. Vaikka kevät tullut. Tänään tosiaan niin. Mullahan olisi eilen ollut vielä, eilenhän olisi ollut vappupäivä, pyhäpäivä, mutta minä kävin eilen pilkillä, kun oli tiesin, että se olisi viimeinen reissu, niin minä sitten tänään pian sen eilisen vappan. Minä käänsin ne päivät ristiin, että päivät ristiin, että pääsi eilen käymään vielä pilkillä. Tänään nimittäin ei olisi ennen päässyt. Eilen on semmoinen pilvinen päivä ja se justiinsa kesti sen jää ja. Mutta tänne kun se porottaa, kun tuolla on 20 astetta lämmintä, niin tuo aurinko kun porottaa koko päivän, niin tänäkin aamuna olisi voinut vielä jäälle piästä, mutta sitten siihen iltapäivällä tai kun illasta olisi tullut pois, niin ei olisi kestänyt ennen jää. Että se eilen niin on siinä pisteessä, että se vähän niin kuin siihen malli upotti tuossa loppu tuota päivästä, niin tänne olisi saattanut tulla uintihommi. Rannassahan mulla siinä jo viime viikolla kumikengät kastuu, että rannasta laikkalla niin heikko se jää, niin tuli polovia myöten uitua ja jopa saattaa sinne pikkusen pallinkereetti kastua. Niin. Tämä rouvaisuutta nyt, että ei kannata lähteä kaverin kahdesta aina. Elää laita valoja pois, kun kato, hei. Mitä täällä säädetään? Minä tiedän, että niin paljon valoa. Akaat ruppee tossa hämmentämään kesken videon. Hyvää päivää. Kukaat ja kaikki ostettu, niin täällä laitetaan perseilemään. Perseilemään laitetaan. Kuka? Rakkausruusut ja kaikki saatu, niin perseilemään laitetaan. Ei hyvä. No, en ajatellut, että sinä niin paljon tarvitsit valoa. Ei hyvää päivää. No, sattuhan näitä paremmissakin piirissä. Mutta nyt ruskistetaan tuossa tuota jäähenlihoa ja päästään kohta sitten syöntihomma. Ja tosiaan ensi viikolla lähtee sitten muuten niin veneet tarrotukseen ja siitä pikkuhiljaa sitten vennevarustelut ja niistä tullaan sitten kalastuskanava. Kyllä varmasti vennestä tullaan nyt sitten kummallekin kanavalle sitten esittelyvideot, että näkyy sitten ihmiset, että mistä on kysymys. Ja. Mitäs muuta? Ei, katsita. Sen kummasempia tähän arkeen nyt kuuluu. Perjantaina tosiaan aikaisin lähti aamulla, että Lempälän kautta Merikarvialle, niin tuliko siitä rapiat 600 kilometriä matkoni. Niin. Ja lauantaina tulen tosiaan jo takaisin sittenkin siihen kisan jälkeen. Eli minä lähden sieltä puolta Niilon Lempäällä ja niitä mailta minä otan sitten sen venneen kyytiin ja traileri tosiaan lähtee mukaan mulle ja semmonen reissu.
Ja tuossa minä uudet, nyt minä ostin uudet kesärenkaat, kun tuota yhden kesän vielä olisi ajanut noilla renkaita, mitkä Volvossa tuli mukana, mutta minä ajattelin, että minä uudet pitää sellillä käydä. Selliltä uudet renkaat hakemassa alle ennen kuin lähtöä sitten, niin on varmasti hyvät. Siinähän on Volvossa ne aarauskulumat ollut päin vinkkeliä, niin se on vähän ne renkaan niin kuin ne sivut kulunut. Sieltä on kuluttanut renkaita, niin pitää lyödä uudet alle, niin on pahaa sitten, ei tarvitse ensi kesänä ruveta sitten säätämään niitä uusia reikiä, on palaaminen. Niin uudet pelit alle, niin turvallisempi se on ajio sitten ihan pakausta vedetyllä, kun ruveta leikkimään. Eikö se näin oo? Turvallisuus ennen kaikkea. Ilmastonin täyttäkin ihan varmaan pitäisi tehdä tuossa, että en tiedä millä on polovu on tehty, mutta kyllähän tuo näyttää pelloma, mutta hyvä, että se on keväisin tehdä sitten se täyttöhuolto siihen. Niin onpahan sitten sekin puoli kunnossa. Emänällähän on iipone, ihan paska. Tuohon kun laitetaan meikäläisen tuo Oogitelli, tämähän on se Pro, Oogitelli K10 tonni Pro, kun tämä oliko tämä? Tällä kun kerran pitäisi siis tuohon, niin tuo menisi palaa siis tuo iipone. Tässä kestää mulle 100% akkua vielä. Toista päivää ollut. Tää eilen on ladattu, niin ei ole yhtä akkua. Että kyllä tuo akun takia, vaikka se on vähän painavaa tuo Oogitelli puhelin, niin oikeastaan ainut syy, minkä takia mulla tämä niin on akku nimenomaan. Että ja sitten se nimenomaan, että toinen juttu, niin minä kun kalastelen paljon veen kanssa on tekemissä, niin mulla pari puhelinta on pilikillä mennyt paskas, kun se jossa hangilla pikkusen on. Esimerkiksi yksi puhelin meni, kun se joo, mun tuota mulla on puhelin käässä, niin kala löi kiinni, niin minä nakkasin sen puhelimen äkkiä käästi ja voisin kalloa, niin se kaastui, ihan lumeista kaastui vaan, niin sen verran, niin Samsungin joku, niin heti paskas meni. Kameratti pitäisi, no aktion kamerat nyt on iskun kestäviä ja näin, mutta GoProhan mennään semmosena niinku sivukamerana, että joko se mulla on kalastuksessa piässä tai rinnassa, mutta tämä kamera on sitten niinku se pääkamera, joka kuvaa niinku minua sieltä toisesta kulmasta, että minä näen kokonaan. Että vennessäkin, niin mulle tullut tälle oma paikka, missä tämä on koko ajan tämä kamera, ja ruppain kalastamaan, niin tämä kuvaa siitä kulmasta, ja sitten toisesta kulmasta tullut se pie- tai rintakamera, ja näin. Ja ehkä se kolmas kamerakin tullut se kanoni johon, niin kulumaan kanssa, mutta kuitenkin niin se pelkkä pääkamera, niin pelkästään sillä, jos tekee nuo kalastusvideot, niin se ei oikein hyvä, että pitää saada niitä kulumia siihen, että ainakin näkyy se ite enää. En tiedä edes mitä minä selitän, mutta kai minä tässä jotta selitän. Jaha, rupesko Eemikki, niin rupesitko ruoan laittaa? Mittenpä ruokkoa laitat? Mitä ruokkoa teet? Semmosta. Tiedätkö sinä tuota keittoa? Keittohommia. No niin. Keitto, keiton teossa. Joo. Oho. Tippuko kans? Eipä tässä tämän kummosempia. Jatkella tässä ja aina silloin tällöin pikkusen videota johonkin väliin ja näin ikkästi. Onhan sinne tullutkin nyt, että ei varmaan kaikki ole kerännyt kaikkia videota edes kahtoa. Tästä on siihen tahtiin tainnut tuossa tulla niitä videota. Niin. Mutta kahtoa kesti kuin kerkit. Mutta ei mitään. Lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunneihin.